Jos sulla on Raamattua mukana, voit ottaa ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä luvusta 2 ja 15-17 auki. Niin sieltä voi seurata niitä muutamia jakeita. Muutamia muitakin jakeita katsotaan Raamatusta, mutta ne on niin kuin tämän illan pohja. Ja sieltä alkaa sillä jakeella 15 tällä tavalla. Eli ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 2, jae 15. Älkää rakastako maailmaa, älkää sitä, mikä maailmassa on. Jos joku rakastaa maailmaa, isän rakkaudella ei ole hänessä sijaa. Eli tänään taitaa lähteä liikkeelle siitä, että mitä rakkaus on. Se, mitä Raamattu opettaa rakkaudesta, niin on jotain aivan muuta, mitä tämä maailma tänä päivänä sanoo rakkaudeksi. Mä luulen, että niin kuin kaunein kuvaus rakkaudesta sekä Raamatusta, mutta niin kuin myös muista teksteistä, niin löytyy ensimmäisestä korintolaiskirjeestä luvusta 13. Ja monesti se on kohta, mikä luetaan häissä, ja monesti tuo, mitä Suvi ensimmäisenä lauloi, niin sitä lauletaan häissä. Ja mä luen tästä jakeet 4-8. Rakkaus on kärsivällinen, rakkaus on lempeä. Rakkaus ei kadehdi, ei kersku, ei pöyhkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaa etuaan, ei katkeroidu, ei muistele kärsimäänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee totuuden voittaessa. Kaiken se kestää, kaikessa uskoo, kaikessa toivoo, kaiken se kärsii. Rakkaus ei koskaan katoa. Välillä me on riparin raamiksissa tehty sillä tavalla, että voi laittaa oman nimensä tuon sanan rakkaus paikalle ja sitten vertailla, että miltä vaikuttaa. Kaikki tulee siihen tulokseen, oli sitten leiriläisiä, isosia tai vetäjiä, että ei tuota rakkaussanaa voi kyllä omalla nimellä korvata, että niin kuin, en tunnista itseäni siitä. Mutta sitten sen rakkaussanan paikalle, jos laittaa Jumala, niin Jumalan siitä tekstistä tunnistaa edelleen hyvin. Valitettavasti meistä ihmisistä ei ole elämään tuon Raamatussa olevan rakkauden määritelmän mukaan. Mutta onneksi Jumala on sitoutunut rakastamaan meitä tuommoisella rakkaudella, ja Jeesuksessa tuo Jumalan rakkaus tuli näkyväksi. Se, että meistä ei ole rakastamaan tuolla tavalla, niin ei tarkoita sitä, etteikö meidän kuitenkin tulisi pyrkiä siihen, että me niin kuin tavoiteltaisiin tuon kaltaista rakkautta meidän omissa ihmissuhteissamme. Mutta maailmaa, tai pikemminkin niitä maailman asioita, niin niitä meidän ei kuulu rakastaa tuolla niin kuin rakkaudella, mitä tuossa Raamatun kohdassa kuvataan. Maailman ihmisiä meidän tulisi rakastaa Jeesukselle noin. Raamattu varoittaa usein siitä, että jos meidän sydän kiintyy maailmaan ja siihen, mitä tämä maailma tarjoaa, niin Jumalalla ei ole enää meidän sydämissä sijaa. Jeesus sanoo, että me ei voida palvella kahta Herraa, me ei voida palvella Jumalaa ja mammonaa, mutta valitettavasti mammona ei ole ainut Herra, joka yrittää meidän sydämeen Jumalan paikalle tunkea. Sen takia tarkkaile sitä, että mihin sun sydämesi on kiinnittynyt ja minkä perään se haikailee, millä sä sen täytät ja mitä kohti sä annat sun sydämesi pyrkiä. Joitakin asioita voi rakastaa yhtä aikaa paljon. Kuten vaikka te, joilla on lapsia, niin tiedätte, että jos on useampi lapsi, niin kyllä niitä kaikkia rakastaa. Että se ei ole toiselta pois, että toista rakastaa. Mutta kaikkea ei voi rakastaa yhtä aikaa. Ei esimerkiksi montaa seurustelukumppania tai montaa puolisoa. Jompaa kumpaa rakastaa väkisinkin enemmän, ja se, jota rakastaa enemmän, niin saa enemmän. Ei voi rakastaa sekä Jumalaa että maailman asioita. Jos ei tee valintaa siinä, niin yleensä se valinta tapahtuu itsestään ja silloin yleensä maailma on se, joka vie voiton. Mutta katsotaan sitten, että mitä ihmiset maailmassa
yleensä rakastaa, jae 16. Sillä mitä kaikkea maailmassa onkin, ruumiin halut, silmien pyyteet ja mahtaileva elämä, se kaikki on maailmasta, ei isästä. Aika tiiviiseen on Johannes osannut tiivistää sen, että minkä perässä tässä maailmassa useimmiten ollaan. Ruumiin halut, silmien pyyteet, mahtaileva elämä. Joku rikostutkija oli tiivistänyt, että mistä kolmesta eri syystä lähes kaikki murhat tapahtuu. Ja ne kolme syytä oli seksi, raha ja valta. Että jokaisen murhan takana on joku näistä kolmesta jollain tavalla. Ja eikö kuulosta aika samalta äskeisen listan kanssa? Ruumiin halut. Voisi ajatella, että pitkälti yhtä kuin seksi. Silmien pyyteet. Pitkälti yhtä kuin raha. Mahtaileva elämä. Pitkälti yhtä kuin valta. Ei ole kauhean vaikeaa tiivistää sitä, mikä meitä ihmisiä motivoi, myös meitä uskovia. Me vaan aika monesti osataan pukea se hieman kauniimpaan muotoon ja harvemmin kuitenkaan löydetään nyt tämän murhapaikalta. Mutta monenlaisia ikäviä asioita nuo kolme asiaa aiheuttaa meidänkin elämässä. Ja nyt on hyvä ottaa huomioon, että yksikään ei yksi ainut noista kolmesta asiasta ole itsessään huono. Niistä jokainen on päinvastoin Jumalan suurta ja hyvää lahjaa meille ihmisille. Seksi on lahja aviopuolisoille. Raha ja omaisuus on Jumalan lahjaa ja huolenpitoa meille. Valta on jotain, mitä Jumala uskoi ihmiselle jo luomisen yhteydessä. Jokainen noista kolmesta asiasta on siis alun perin hyvää, mutta syntiin lankeemus ja sen kautta maailmaan tullut paha on vääristänyt niiden aseman meidän elämässä ja sen takia niihin liittyy monesti niitä huonoja puolia. Yksi englanninkielinen saarnaaja sanoi, että me on tehty eli me on tehty hyvistä asioista Jumalan asioita. Eli että me ei niin kuin oteta Jumalan hyviä asioita hyvinä asioina lahjaksi, vaan me on siirretty ne Jumalan paikalle niin, että me tavoitellaan niitä niin kuin meidän pitäisi tavoitella yhteyttä Jumalaan. Voisikin sanoa, että mitä suurempi joku lahja on, niin sitä suurempi mahdollisuus on käyttää sitä väärin ja sitä julmempi se lahja on väärinkäytetty. Mutta mä ajattelin, että siitäkin huolimatta, että kohta voi poskia punottaa ja korvia kuumottaa, niin kurkataan hieman noihin Johanneksen mainitsemiin asioihin. Eli ensimmäisenä Johannes mainitsi sen ruumiin halut. Tämä on varmasti silloin, niin kuin nytkin, niin ymmärretty pitkälti seksuaalisena moraalittomuutena. Joko ei sitouta menemällä naimisiin ja silti harrastetaan seksiä missä, kenen kanssa ja milloin huvittaa. Tai sitten ei olla uskollisia sille puolisolle, jolle on luvattu olla uskollisia, kunnes kuolema erottaa. Mä luulen, että varmaan jokaisella meistä on kokemuksia joltakin ikäkaudelta siitä, että ruumiin halut meinaa viiä meitä aivan jonnekin muualle, kuin mitä me tiedetään oikeaksi ja Jumalan mielenmukaiseksi. Jumala on luonut ihmisestä seksuaalisen olennon ja seksuaalisuus on sen takia hyvä asia. Vaikka monesti seurakunnan ulkopuolisilta ja ehkä myös meidän uskovienkin silmiin näyttää siltä, että me uskovat ajateltaisi, että se on ihan vihoviimeinen vitsaus, mutta asia ei ole näin. Niin kuin mä sanoin, niin seksi on Jumalan lahja aviopuolisoille. Mutta niin kuin moni muukin asia, niin tämäkin meni rikki syntiin lankeemuksen yhteydessä. Joko tuo lahja otetaan omiin käsiin aivan liian aikaisin ja sitä käytetään varomattomasti, rikkoen
ja toinen toistaan haavoittaa. Tai sitten se rikkinäisyys näkyy siellä avioliitossa tavalla tai toisella. Yhdessä hengellisessä elokuvassa kaksi kaverusta puhuu tästä tematiikasta ja toinen liimas suola- ja pippuripurkin toisiinsa. Toinen kysyy, että miksi ihmeessä sä noin teit? Ja alkaa vääntää niitä posliinisia purkkeja erille toisistaan. Ja samalla se toinen sanoo, että varo, sä voit rikkoa ne molemmat. Seksuaalisuus on valtava lahja ja valtava voima. Ja väärinkäytettynä sillä on kuitenkin valtava voima hajottaa ihmisiä. Itse riparilla seurusteluoppitunneilla mä yleensä käytän esimerkkinä joko kahta toisiinsa liimattua A4:sta, joita on mahdotonta saada irti toisistaan ehjänä. Tai sitten semmoista maalariteipin palaa. Ensimmäiseen kohteeseen, mihin sen maalariteipin lätkäsee kiinni, niin se tarttuu aika hyvin. Siinä on ehjä ja puhdas liimapinta. Ja siinä se on ja pysyy, jos se lätkäsee jonkun hihaa. Mutta mitä useammin sen teipin kiinnittää, niin sitä huonommaksi se liimapinta tulee. Seksi on tarkoitettu avioliiton liimaksi, vaikka se ei ole eikä voi olla ainut avioliittoa niin kuin koossa pitävä asia. Mutta se on tarkoitettu erityiseksi asiaksi aviomiehen ja aviovaimon välille. Asiaksi, joka on vain ja ainoastaan heidän juttuunsa. Paavali kirjoittaa korinttilaiskirjeessä luvussa 7 ja jakeissa 2-4 näin. Haureuden välttämiseksi tulee kunkin miehen elää oman vaimonsa ja kunkin naisen oman miehensä kanssa. Mies täyttäköön aviovelvollisuutensa vaimoaan kohtaan, samoin vaimo miestään kohtaan. Vaimon ruumis ei ole hänen omassa vallassaan, vaan miehen. Samoin ei miehen ruumis ole hänen omassa vallassaan, vaan vaimo. Eli Paavali ohjaa selkeästi siinä, että missä ruumiin halujen täyttämisen paikka on. Fyysinen vetovoima kuuluu parisuhteeseen ja sitä on hyvä vaalia ja pitää yllä. Sen voi löytää myös uudestaan jos, tai ehkä voisi sanoa, että kun sen jossain välissä kadottaa. Monesti se löytyminen alkaa siitä henkisen yhteyden löytymisestä uudelleen. Ja toki se on asia, mikä muuttuu eri ikäkausina, eri vaiheissa, eri niin kuin, tilanteissa. Noita Paavalin ensimmäisen korinttolaiskirjeen jakeita on aiempina aikoina tulkittu myös erittäin väärin. Ja varmasti vielä tänäkin päivänä jotkut käyttää niitä niin, että ne menettää kauneutensa. Avioliitossa toisen ei kuulu olla toisen armoilla, eikä voi ajatella ja toimia sen mukaan, että mä otan sen, mikä mulle kuuluu. Noiden jakeiden kauneus on siinä, että vaimo etsii tälläkin alueella ennen kaikkea sitä, miten ilahduttaa miestään, ja mies etsii sitä, miten ilahduttaa vaimoa. Näin käy, kun päästään nuorisotyöntekijän opettamaan. Mutta sitten ne silmien pyyteet. Liippaa tietyllä tapaa aika lähellä edellistä. Mutta silmien pyyteitä on paljon enemmänkin. Ensimmäisenä ehkä voi tulla mieleen, että no, miten naistakin kantaa kaikenlaista kilpehööriä kotiin eri sesonkien vaihtuessa. Pitää saada uusia vaatteita ja pitää saada uusia huonekaluja, pitää saada uusia verhoja ja pitää saada ties mitä. Mutta rakas miesväki, kuinka usein tulee tutkittua uusia autoja tai uusia puhelimia tai muita teknisiä vempaimia, erilaisia työkaluja tai ylipäätään jotain uutta, mitä nyt oikeastaan tarvitsisi hommata. Silmien pyyteet on kaikkea sitä, mitä me katsotaan, mitä me halutaan, millä me yritetään ilahduttaa itseämme. Ja ajatellaan, että olisi kiva, näyttäisi hyvältä, olisi tarpeellinen, vaikka sillä vanhallakin pärjäisi. Ihan hyvin. Heräteostokset kuuluu ehdottomasti
tähän kategoriaan. Silmien pyyteen raha ja omaisuus on aina ollut semmoinen asia, mitä ihmiset on halunnut. Ihan sama, mistä varallisuusluokasta on kysymys, mutta aina pitäisi olla jotain lisää. Vaikka sitä ajattelee, että no sitten kun mä saan tämän asian hommattua, niin sitten mulla on kaikkea tarvittavaa. Niin ihan varmasti jokainen tietää, että ei mene montakaan päivää, kun huomaa elämässään sen seuraavan kehityskohteen, mitä pitäisi hommata. Yleet on loputtomat ja meidän on osattava tai opittava laittamaan niille rajat. Mä omasta elämästäni muistan, kun ostettiin ensimmäinen oma koti ja sai alkaa laittaa sitä. Muutama kuukausi sen jälkeen me ostettu se syyskuun lopussa, tai päästy muuttamaan syyskuun lopussa. Ja sitten muutama kuukausi sen jälkeen mä menin yhden kaverin kanssa jouluostoksille Keskiselle. Ja kun me astuttiin sinne myymälän puolelle, niin mä tajusin, että mä haluan kaiken ja mä haluan kaikkea. Sitä oloa on niin kuin ihan mahdoton kuvata, miten se niin kuin oikein jysähti mun tajuntaan, kun mä tajusin, että musta on tullut materialisti. Et niin kuin kaikkea pitäisi saada. Mä sanoin sille kaverille, että kato, että mä en osta koko maailmaa. Että vaan sitä, mikä on tarpeellista, en sitä, mitä mä haluan. Tai mikä olisi kivaa. Tuosta reissusta alkoi oma taistelu niitä silmien pyyteitä vastaan. Kansanlähetyksen palkoilla ei rikastu, mutta opiskelijaelämän jälkeen mikä tahansa palkka tuntuu siltä, että rahaa tulee ovista ja ikkunoista. Ja mä olin ehtinyt tottua siihen, että voi ostaa mitä mieli tekee, koska mun ei tehnyt mieli mitään tosi kallista, vaan sellaisia pikkuasioita. Mihin meni muutama euro tai muutama kymppi, niin kyllä niitä nyt pystyy ostamaan. Siitä poisopettelu oli oma prosessinsa, mutta siinä auttoi se, että opetteli asioiden kohdalla kysymään, että haluanko vai tarvitsenko. Ja jälleen kerran, älkää ymmärtäkö väärin, kyllä me voidaan välillä ostaa sitä, mitä me halutaan, vaikka me ei tarvittaisi sitä. Jumala on antanut meille omaisuutta, jota me saadaan käyttää myös meitä ilahduttavalla tavalla. Mutta se ei tarkoita, että me voitaisiin ostaa aina ja kaikkea. Ei, vaikka meillä olisi siihen varaa. Silmien pyyteiden kanssa kysymykseksi tulee se, että mistä mä etsin onnea ja ilahtumista. Millä mä täytän mun sisäistä tyhjyyttäni. Millä mä yritän tehdä sisimpäni onnelliseksi ja iloiseksi. Jos se on materiaa, niin kerta toisensa jälkeen meidän sisin pettyy. Ja siksi se haluaa aina lisää. Materia ei voi täyttää sitä tyhjää paikkaa meidän sisällä. Rahan käyttöön mä oon viimeisen 10 vuoden aikana oppinut selkeän kaavan. 10% Jumalalle, 10% säästöön, 80% käyttöön, eli juokseviin kuluihin. Tai 10% Jumalalle, 10% säästöön, 10% huvitteluun ja 70% juokseviin kuluihin. Kun me muovataan meidän menot tuon mukaan, niin silloin voi olla aika varma siitä, että talous pysyy pystyssä yllättävinäkin aikoina. Toki lopulta meidän turva ei ole siinä, miten raha liikkuu meidän tilille päin, vaan siinä, että Jumala on luvannut pitää meistä huolen, kun me etitään Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoa. No sitten se mahtaileva elämä. Kyllä mä luulen, että meistä jokainen tietää, että mitä on haluta näyttää hyvältä muiden silmissä. Enkä tarkoita ulkonäköä, vaikka sitäkin se koskee monessa tilanteessa.
Mutta ennen kaikkea sitä, että haluaisi, että muut arvostaa, kunnioittaa, ihailee. Me ihmiset ollaan lähes aina äärimmäisen epävarmoja meidän omasta asemasta. Ja sen takia mä ajattelen tai olen tullut siihen tulokseen, että vaikka me ollaan jokainen ainutlaatuisia, niin se ei tunnu riittävän meille, vaan meidän pitäisi saada kokea olevamme erityisiä. Muita parempia, muita arvokkaampia, muita tärkeämpiä. Mahtaileva elämä kuulostaa kulissilta ja sitä se aika usein onkin. Monesti sitä rakennetaan niiden silmien pyyteiden avulla, mutta se on enemmän kuin hieno talo, uusi auto tai viimeisin malli puhelimesta. Se on saavutukset, urapolku, lapset, harrastukset, ulkomaanmatkat, palvelupaikat seurakunnassa, palvelupaikat yhteiskunnassa. Ja jälleen kerran, ei nuo asiat itsessään, koska itsessään ne on tosi hyviä ja tosi tarpeellisia asioita. Mutta se, mitä niillä yritetään viestiä. Koska mahtailevan elämän on tarkoitus viestiä sitä, että mä oon tärkeä, mulla on arvoa ja ilman mua teillä olisi asiat huonommin. Mahtaileva elämä hymyilee niin kauan, kun muut ymmärtää paikkansa. Mutta kun mahtaileva elämä haastetaan ja asetetaan kyseenalaiseksi, niin sen eläjä lyö monesti nyrkin pöytään ja toteaa, että ette tekään mitään ymmärrä, tai toteaa, että mulla on oikeus. Mahtailevalla elämällä ihminen yrittää useimmiten vastata sisimpäänsä kysymykseen, kelpaanko ja riitänkö. Mutta koska aina on joku, joka on enemmän tai jolla on enemmän, niin mikään määrä valtaa tai mainetta ei koskaan riitä. Ja jos saavuttaa jossakin asiassa sen top 1 paikan, niin alkaa jatkuva pelko siitä, että pian mä tämän menetän. Mitä jos mä mokaan? Entä jos mä en pystykään säilyttämään tätä? Johannes tuo siis muutamalla sanalla esille ihan valtavan kokonaisuuden. Maalaa meidän eteen sen, että miten raadollinen ihminen ja maailma on, miten me on käännetty monta hyvää asiaa huonoiksi käyttämällä niitä väärin. Ja sitten hän ohjeistaa siinä, miten toimia, jotta me ei mentäisi mukaan tähän hyvien lahjojen huonoon käyttöön. Jae 17. Ja maailma himoineen katoaa, mutta se, joka tekee Jumalan tahdon, pysyy jäljellä. Niin. Maailma himoineen katoaa, mutta joka tekee Jumalan tahdon, pysyy jäljellä. Kuulostaa todella yksinkertaiselta ja helposta. Tässä niin huomannut, että se on ihan äärettömän vaikeaa. Ei se tunnu toimivan noin. Tätä voi toistaa itselleen kerta toisensa jälkeen, silloin kun joku himo tai halu yrittää viedä mennessään. Ja silti tuntuu, että vaikka järki ymmärtää, miten asia on, niin se ei auta toimimaan toisin. Synti kasvaa lähes aina haavan tai täyttymättömän tarpeen päälle. Hyvän lahjan huono käyttö nousee siitä, että me yritetään täyttää sillä jotakin, mitä ei ole tarkoitettu sillä täytettäväksi. Jos sitä haavaa ei hoideta, tai jos tarvetta ei täytetä terveellä tavalla, niin näihin kohtiin vihollinen iskee kiusausten ja houkutusten kanssa, ja aika yleisesti ottaen saa tahtonsa läpi, koska meillä ei ole voimaa puolustaa tuota heikkoa kohtaa. Me tarvitaan siis kahta asiaa synnin ja kiusausten voittamiseen. Jumalan voimaa ja juurisyiden selvittämistä.
Sen takia mun haaste sulle on se, että opettele tuntemaan sun haavat, ne asiat, missä tää maailma on rikkonut sut. Kaipaatko sä arvostusta, turvaa, vakautta, mielihyvää, lohdutusta? Pelkääkö sä hylkäämistä, ulkopuolelle jäämistä, vaatimuksia, riittämättömyyttä? Nuo kaikki on semmosia asioita, mitä me tarvitaan ja mihin niinku pitää löytyä vastaus. Mutta se ei voi löytyä tämän maailman asioista, vaan sen täytyy löytyä Jumalasta. Etin ne kohdat, jotka ei ole sun elämässä terveellä pohjalla. Tunnista ne väärät asiat, joilla sä yrität täyttää noita kohtia. Mutta älä yritä pelkästään laittaa noita vääriä asioita pois, vaan eti tilalle ne asiat, millä nuo tarpeet on tarkoitettu täytettäväksi. Millä Jumala haluaa ne täyttää. Koska meistä itsestämme ei ole itseämme auttamaan tässäkään asiassa, vaan me tarvitaan Jumalan apua, Jumalan voimaa, Pyhän Hengen muuttavaa voimaa, niin että ne asiat saa tulla kuntoon. Meidän päivän otsikko oli ja on miettelevät valheet, ja sen ytimessä on se, että tämä maailma yrittää valehdella meille, että meidän sisin täyttyisi jollakin, mikä ei ikinä pysty sitä täyttämään. Nuo maailman valheet alkaa monesti tällä tavalla. Minä tarvitsen, minulle kuuluu, minulla on oikeus, en pärjää ilman. Minä haluan. Jos sä huomaat noita lauseen alkuja sun ajatuksissa, niin mieti kahdesti, miten se ajatus jatkuu. Tartteko sä oikeasti uudemman puhelimen vai tartteko sä sittenkin jotain, mikä tuo iloa sun elämään? Näetkö sä oikeasti vaivaa työssä tai palvelutehtävässä sen takia, että sä nautit siitä, vai jotta sä voisit saada muilta arvostusta ja hyväksyntää. Eti sitä, mitä oikeasti kaipaat, ja sen jälkeen pyydä Jumalaa näyttämään, että millä tuo kaipaus oikeasti voi täyttyä, koska muuten sama tyhjyys palaa joka kerta sun sisimpääs, jokaisen ostoksen, jokaisen saavutuksen jälkeen. Rukoilla. Jeesus, kiitetään siitä, että saadaan tulla sun eteen. Ja kiitetään siitä, että sä näet ja tunnet meistä jokaisen. Ja että vaikka on monia asioita, mitä me ei haluttaisi sun näkevän ja tietävän, niin kiitetään siitä, että sä silti näet ja tiedät kaiken. Ja sä kiitetään siitä, että sun edessä meidän ei tarvitse esittää mitään, vaan me saadaan tulla raadollisen rehellisesti semmoisina kuin ollaan. Herra, sä näet ne haavat, joita me kannetaan sisällämme. Sä näet ne täyttymättömät tarpeet, joita meillä jokaisella on jossain muodossa. Ja isä, me pyydetään sitä, että tuu sä hoitamaan meidän haavoja. Tuu sä näyttämään meille, että mikä on sun mielenmukainen tapa täyttää ne tarpeet, jotka ei tällä hetkellä täyty. Ja jos me pyydetään sitä, että me kaikessa kiinnitettäisiin katseemme sinuun, kaikessa etsittäisiin sun tahtoa ja että sä tulisit antamaan voiman noudattaa sun tahtoa. Ja jos pyydetään sitä, että ohjaa sä meitä oikeaan ja näytä, että mitkä on ne seuraavat asiat, mitä meidän kuuluu tehdä. Jeesus.